harvemmin, eikä mun sanokaan pop. Ei sillä oo mitään. Ei se. Calderone jos tarvitte. Pop. Calderone. Pop Calderone. Igor Calderone. Igor. Mistään pois päältä ylös. Pitäisikö meidän käydä vielä kerran läpi tämän päivän keikka? Käydään nyt vaikka se sillä tavalla jännästi kertaukenomaisesti läpi. Eli kohde on Juri Calderone. Mies, joka myy huumeita, naisia, aseita. Vaikka mummossakin, jos tilanne sitä vaan. Meillä on sisäpiirin mies siellä. Juri Vasikka kaveri. Ollut soluttautunut siihen jo semmonen 3 vuotta. Hän tarjoaa meille huumeet. Mä tarjoamme rahaa. Homma on siinä erikoisjoukot ryhtää sisään. Jos homma kusee, me ollaan ihan kesken. Ja asia ymmärretty. Joo, kyllähän. Kääntyykö tästä? Joo. Kääntyykö se? Ei kun... Se oli siinä. Niin ja kuoli sisäisiin haavoihin. Nyt lähti.